Meri Vanhanen, sä kirjoitit Syömatkustan rakasta blogia ja saavuit juuri Shanghaista, missä olit puoli vuotta. Millaista siellä oli? No siellä oli tosi erilaista kuin Suomessa tietenkin. Jotkut asiat oli helpompia ja jotkut hankalampia kuin täällä, mutta oli ainakin tosi avartava kokemus. No puhutaan ruoasta, koska sun blogi on Syömatkustan rakasta. Sulla on siinä tämmöiset syömäpuikot, niin näytätkö sä meidän katselijoille, että kuinka niitä oikeastaan tarvii käyttää tai voi käyttää? Joo, eli puikoilla syöminen on tietysti monille aika hankalaa, jos ei ole ikinä sitä tehnyt, mutta se on loppujen lopuksi suht simppeliä. Ja helpoin tapa oppia siihen on, että ottaa tästä kiinni, ihan kuin pitelis kynää, ei sen kummempaa. Sitten sujauttaa tämän toisen puikon tänne väliin ja nimettömällä siitä tukee sitä toista puikkoa. Ja tämä puikko ei liiku ollenkaan, se pysyy paikoillaan ja sitten tällä napsitaan, mitä milloinkin syödään. Mutta se vaatii vähän opettelua ja kärsivällisyyttä, mutta se on aika kiva sitten, kun se oppii. Mikä on erikoisin ruoka tällä suomalaisesta näkökulmasta, mitä sä oot syönyt noilla puikoilla? No aika paljon se oli kaikkea, mistä en edes tiennyt, että mitä se oli, mutta sisäelimiä tuli syötyä aika paljon, että kanan sydämiä ja pässikiveksiä muun muassa ja muuta. Sitten kyllä me maistettiin jotain krokotiilia ja käärmettä ja tollastakin, että kyllä sieltä löytyy ihan laidasta laita. Mites sitten, koitko Kiinassa paljon sellaisia kulttuurieroja erityisesti ruokailuun liittyen? No ainakin ne pöytätavat on siellä vähän erilaiset kuin mihin me ollaan täällä totuttu. Eli siellä on ihan normaali syljeskellä ja välillä vähän röyhtäillä ja just lihat tarjotaan monesti luineen päivineen, joten sitten nakerrellaan niitä luita ja syljeskellään ne lattialle tai pöydälle. Et se on aika sotkusta se ruokailu siellä. Se oli vähän silleen hankala tottua aluksi, mutta siihenkin sitten, no sit kun siellä on tarpeeksi aikaa, siihen vaan tottuu ja ei se sitten enää vie ruokahalua samalla tavalla kuin alussa. No omaksutko itse sitten nämä tällaiset paikalliset pöytätavat? No yritin välttää. Toivottavasti en. Kiitoksia Meri. Kiitos.